Sitten me varmaan lähdetään ihan asiaan. Eli tässä on nyt kaksi turnausta, mistä on, mä oon merkkaillut sinne, että mistä nämä alkaa nämä kaksi viimeistä pöytää. Ja tullaan käsittelemään ihan loppuvaiheen peliä. Ja tossa mä nopeasti Pavabuin kanssa kommentoin, että tää on ihan tänne maailman ensi-ilta siinä mielessä, että Hold'em Resortsin laskimeen on tullut keskiviikkona, on tullut uusi versio, missä on mahdollisuus laskea MTT-pöytien finaalipöytiin, eli se pystyy arvioimaan ICM-vaikutuksia myös finaalipöydän ulkopuolelta, mitä ei ole oikeastaan koskaan aikaisemmin millään softalla, ei ollut mitään helppoa tapaa tehdä sitä. Eli tullaan sitä kattoon ainakin varmasti useammassa kohdassa. Ja tämä näkyy, eli sitten kun me ollaan kahdessa viimeisessä pöydässä, tästä tarvittiin suoraan vetästä 11 pelaajaa. Mutta sitten kun ollaan kahdessa viimeisessä pöydässä, niin ollaan rahoilla jo. Täällä huomaa, eli tämä Winamaxin palkinnostruktuuri näkee, että ensimmäisen ykkösen ja kakkosen välissä on todella suuri ero. Ja sitten se, että huomaa myös, että on todella tärkeää päästä rahoille. Eli se, että täällä on tosi suuri ero siinä, että tiputaanko 13, 14, 15 vai päästäänkö rahoille. Mutta sitten kun on rahoille päästy, niin nämä portaat on tosi pienet. Et ensimmäinen porras, joka on samansuurinen kuin rahoille pääsy, alkaa olla 7 ja 6 sijan välissä. Ja sen huomaa täällä, että tämä on aika lailla se, että ensin kuplaefekti on tosi voimakas siinä kohtaa, että kun ollaan menossa rahoille, sitten kun ollaan päästy rahoille, niin voidaan taas siirtyä aika paljon sinne suuntaan, että lähdetään tavoittelemaan niitä ihan kärkisijoja. Eli tosi tasainen palkintostruktuuri, ja tosi tasainen palkintostruktuuri tietyssä mielessä taas semmoinen, että sitten kun rahoille on päästy, niin sitten voidaan aika vahvasti panostaa sen ihan kärkisijojen metsästämiseen, ja erityisesti tuossa toisessa pöydässä, niin ICM-vaikutukset on ihan todella pieniä. Ja se tullaan huomaamaan tässä. Mut eli laitetaan käsiä pyörimään. Eli tässä on kaksi eri peliä, ja tässä on nyt ensimmäinen näistä peleistä. Jaha. Vaihdetaan vähän pienempää hoodia. Vähän pienempää hoodia ja sitten laitetaan isomman. Tämä on MT, tai tämä on 6 max-pelejä. Ja sitä, mitä mä oon välillä sun striimeistä kattellut, niin sieltä huomaa se spinnaritaustan aika hyvin. Eli huomataan, että pelataan todella hyvin, onko ranget on laajempia, mutta välillä jossain 9 max-peleissä on huomannut siellä, että siellä tulee tilanteita, että ei kovin paljon kunnioiteta sitä, että jos joku avaa UTG:stä tai ihan alkupositioista. Et voisin luulla, että 6 max-pelit voisi sopia sulle paremmin. Joo. Paremmin ihan siinä, että mitä on. Minkälaiset sun omat fiilikset muuten on ollut siitä, että onko tullut pelattu enemmän yksi sorttipelejä vai sitä, mitä pyörii? No siis varmaan alkuaikoina, kun mä nyt tuossa aloin niitä turnauksia pelaa, niin en mä niitä edes miettinyt silleen. Mutta sitten kun mulla alkoi niitä timeoutteja tulee niin perhanasti, niin mä sitten jossain vaiheessa kokeen siirtyä ottamaan vaan enemmän niitä 9 makseja tai 10, onko 10 vai 9 full ringi kumminkin, niin niitä yritin ottaa vähän enemmän, että ei tule niin hirveä kiire. Tietenkin yksi vaihtoehto on myös vähentää pöytämäärää, jos tulee. No eihän me nyt sitä tehdä. Mutta joo, siis tosiaan mulla on ollut se vähän ongelmana, että mä en ole silleen, että välillä tuntuu, että ei ole tarpeeksi, kun niitä klikkailee ja sitten niitä on hetken päästä, niitä onkin turhan paljon. Toi on vähän MTP-sessioiden osalta jo vaikeaa, kun jossain spinnareissa voit aika hyvin määritellä sen, että kuinka monta pöytää sä haluat pelata, minkä verran tulee, saa tulla kiire. Sitten taas MTP:ssä, niin se vaatii aika hyvää suunnittelua, että saat semmoisen session, että jos sä pysyt aika tasaisena. Joo. Täytyy sanoa, että itsellä ainakin on aika vähissä ne lääkkeet sen osalta, että välillä tulee varmasti MTT-pelejä, että sulla on tosi vähän tekemistä, ja sitten pitäisi niin ohjelmassakin pitäisi olla siinä mielessä, pitäisi olla semmoisia varaturnauksia, että on niin turnaukset, mitkä pelaa joka tapauksessa, sitten on varaturnaukset, jos tässä kohtaa on liian vähän pöytiä, niin ottaa myös tämä.
nämä turnaukset mukaan. Eli se, on hyvä, että on jonkunnäköinen ohjelma, että tietää, mitkä ne parhaat pelit on, mutta siinäkin pitäisi mun mielestä olla joustoa. Sitten saa pidettyä sen toimintamäärä sopivana. Joo, kyllä musta tuntuu, että mä viime aikoina olen saanut silleen, että mulla on ollut se suunnilleen se 8 pöytää auki. Että ei ole hirveästi, kun mä käytän sitä mosaikkiin, niin sitten äkkiä huomaa, jos niitä tulee enemmän kuin se ruutu täyttyy. Että mä oon pitänyt niin kuin 4 molemmissa näytöillä, 4 pöytää molemmilla. Olen huomannut, että siinä onnistunut, mutta sitten on tietysti niitä, että jossain vaiheessa, kun lopettaa sen rekisteröinnin, niin sitten saattaa olla semmoinen turnaus, mikä kestääkin, että pelaa sitä yhtä pöytää sitten 2-3 tuntia. Siinäkin pitää ottaa sitten huomioon noin, eli se, että minkä verran turnaus kestää, kun tekee sitä turnausohjelmaa. Joo. Eli just se, että alkuun rekkaa se, että kun sessio aloittaa, että silloin on jo mielessä se, että kuinka pitkän session suunnilleen haluaa vetää. Ja sitten se, että vetää ensin, voi ottaa kaikki pelejä, jotka kestää pitkään. Mutta sitten kun lähtee, mitä pidemmälle menee se päivä, niin sitä enemmän sitä alkaa painottaa turboihin ja jättää, ainakin riivait jättää pois. Niissä on tosi pitkään kestäviä pelejä. Ja sitten on toki syvästäkkiset pelit, mitkä on. Mutta se, että sitten alkaa pelaamaan turboja ja sitten loppuvaiheessa voi ottaa pelkkiä hypereitä mukaan. No. Mutta nyt tässä tulikin vähän muuta kuin itse käsiä, eli katsotaanpa, milloin me löydetään täältä ensimmäisiä mielenkiintoisia käsiä. Mä ajattelin, että tässä käydään vähän enemmän nyt siihen suuntaan, että mitä itse pöydissä tapahtuu. Tämä on sellainen käsi, mikä todennäköisesti tulee olemaan mielenkiintoinen tilanne. Meillä on 2 limppaajaa. Mitä sä ajattelet tässä kymppi oppin kanssa? Siis kymmet on puskisen. Ehdottomasti samaa mieltä. Ehdottomasti samaa mieltä. Siellä on limppailla useimmiten niin heikkoa rangea, että toi on paikka, missä saadaan kerättyä todella paljon ilmaisia chippejä. Ja hyvin vedetty sen osalta. Sitten oikeastaan heti seuraava käsi. Mites nämä sun statsit menee tässä? Kuinkas paljon tää korotella? No siellä mun statsit pitäisi olla ihan ruudun oikeassa yläkulmassa. No se on aika paljon kyllä korotella. Ja Kaleon nyt tuli hyvä kommentti tuossa noin, että kaikki ässät puskuna, niin se on... Se olisi mullakin äsken tuohon äskeiseen, että ihan minkä tahansa ässän oikeastaan voi puskea äskeiseen käteen. Mut tässä on nyt tämän osalta, että meillä on aika paljon korotellut kaveri. Meillä ei ole toki kuin 19 kättä siinä tästä turnauksesta. Mutta MTT-peleissä tulee olemaan se, että ei välttämättä ei kaikista statseista kauheasti hyötyä. Täälläkin näkee jonkun, että kuinka usein vihu on ryöstänyt vaikka napilta. Niin tästä ei paljon ole hyötyä, kun tämä on toinen kerta, kun on ollut mahis ryöstää napilta. Joo. Mitäköhän mä tuossa on tehnyt? Kipi ja puskun välillä mä tuossa nyt mietin, mutta... No siinä kohtaa ollaan tosi hyvissä ajatuksissa sen osalta, että mun mielestä tämä on tilanne, missä ollaan, missä kippi ja pusku on ne, jotka tekee, ne jotka on järkevimpiä ratkaisuja. Et kymppikurko oppin kanssa rajataan, maksut rajataan aika paljon pois sillä, että siellä toi on kuitenkin käsi, mikä pelaa multiveipoteissa huonosti. Sillä oikeastaan tilataan 3-veipotti, kun silloin tällä annetaan todella hyvät pottikertoimet. Positio on ihan haitarista. Hmm. Kyllä mä nyt varmaan puskisin mieluummin kuin kippaisin, mutta... Mä oon sitä mieltä kanssa, että tässä kohtaa on pusku on sen, mikä itselle tulee. Et varsinkin se, että mitä enemmän pelaajat avaa, niin kyllä sitten pitää löytyä myös kippejäkin. Eli tässä kohtaa on kipattu. Me voidaan tässä ottaa tämä, että tämä menee HRC:hen sit suoraan. Eli. Siellä on nyt tämmöinen kunnon äänestys tässä kohtaa. Eli Kauris sanoi, että kippi ja Markus Y sanoi, että pusku. No, noissi. Tämä siis toimii HRC:n Advanced Handillä. Ja täällä on tullut tämmöinen vaihtoehto lisäksi kuin Multitable ICM. Ja... Tänne saa laitettu tuon palkinnostruktuuri, eli tämä on se, mikä aikaisemmassa kuvassa oli. Ja
tämä näyttää, kuinka monta stäkkiä on omassa pöydässä, ja sitten tänne voi laittaa lisäksi, että kuinka monta stäkkiä on. Jos on tietoa tarkemmin noista, että mikä on esimerkiksi turnauksen average, niin sitten voidaan se vaihtaa tähän. Mutta voi käyttää myös tuolta omasta pöydästä löytyviä. Eli tämä on semmoinen asia, että tämän multitable ISM:n kanssa meidän ei ole mitään syytä olla perfektionisti. Mutta me saadaan paljon parempia ajatuksia siitä, että et sit kun otetaan noin kuitenkin muutkin pöydät huomioon. Ja laitan tuolle tuolla vihulla mahdollisuus heittää minit ja pistetään laskuri käyntiin. Ja Markus sanoi, että suittina olisi superhelppo sove. Ja se, että sanoisin, että suittina tämä on superhelppo sove, niin toi on aika hyvä ajatus. Ja me katsottaisiin tässä, mitä HRC sanoo, niin tämä antaisi buttonille aika pienen rangen lähtee minittää. Ja sanoin, että osaava pelaaja lähtee minittäin kyllä isommalla rangella tässä kohtaa. Erityisesti jos takana olevista pelaajista on fiilistä, että siellä ollaan kevyemmin päin. Eli jos me katsottaisiin ihan puhtaasti Nash-rangeja tähän, niin Kurkorouva oppari olisi ensimmäinen. Mutta sitten se, että käytännössä vihu, ja silloinkin vihu kippaisi jopa toisen käden siinä. Mutta jos me lähdetään katsomaan tätä siitä, että ja tämä on vähän siitä ikävä tilanne, että tässä me ei saada oikein hyvin graafattyä tätä. Eli se, että miksi tätä ei saa graafiin, on se, että se graafi ajattelee, että kaikki muut ranget pysyy samana. Eli jos me lähdetään tästä graafilla ajamaan eteenpäin tuommoista, että meillä, että sanotaan vaikka, että meillä olisi, jos me lähdetään graafilla ajamaan tätä eteenpäin, niin se olettaa, että myös maksurange pysyy 12,5% aina. Eli tässä kohtaa me joudutaan tekemään vähän enemmän ajatuksia sen osalta, että joudutaan vähän enemmän hakemaan sitä, että milloin tämä olisi kannattava. Ja joudutaan tekemään vähän useampi lasku. Hetkonen, tässä nyt se, että buttoni oli 10 pp, niin eihän se ollut 10 pp. Erittäin hyvä huomio sieltä eturivistä. Joku on taas mennyt vähän liian vauhdilla. Mutta eipä mitiä. Otetaan mulligani, eli heitetään uusiksi. Joistain korttipeleistä kuultua, että ekanhan saa aina palaa. Mutta eli tässä kohtaa 20,5%, toki ranget on edelleen yhtä tiukkoja. Ja tämä nyt menee ehkä vähän luennon puolelle, mutta HRC:ssä nämä ranget tulee aina olemaan aika tiukkoja sen takia, että jos pelaajat pelaa täydellisesti, niin nämä 3-bettiranget tulee todella leveäksi. Ja sitten kun 3-bettiranget tulee tosi leveäksi, niin silloin se ei ole kauhean kivaa avata. Oikeastaan missään tämmöisessä potissa, missä on ICM-vaikutuksia mukana. Eli jos me tähänkin lähdetään sitten katsomaan tätä, että lähdetään haarukoimaan. Eli jos me mietitään tämä ihan niin kuin 25% rangea vastaan, josta vihu maksaisi, onpas tämä nippirange, millä se maksaisi. En usko kyllä, että saadaan näin paljon tippejä millään. Millään tilanteessa. Ja tämä on tämmöisiä, että täällä katsotaan aina tavaa 25% ja sitten ottaisi kiinni ainoastaan 5%, niin se on, sanoin, että se on aika optimistinen arvio. Mutta tosiaan Kaleonille kiitokset, tuosta tuli aika hyvät huomiot tuon osalta. Ja tässähän taas tulee näitä hienoja juttuja, että silloin jos S10 suitti, jos kannattamaton kopata, niin HRC ratkaisee ongelman sille, että se ei ota niitä käsiä mukaan sitten.
mukaan sitten rangeen. Ja tämä on sitten siinä, että muistuksena myös Bababuille, että voi kyllä kommentoida ihan missä tahansa vaiheessa, ja jos joku asia jää epäselväksi, niin kannattaa kysyä heti, niin sitten päästään tekemään. Joo. No. Tuo Markus kyselee, onko muuten HRC käytössä, niin ei ole. Pitäisi opetella sen käyttöä vähän enemmän, niin voisi ottaakin. Mä oon vissiin käyttänyt sen trialinkin jo. Ja mä muistan, että spinnareiden kanssa me käytiin lävitten näitä muutamia juttuja ainakin. Joo. Ainakin sieltä. Ja sieltä tulee Kaleonilta tulee hyvää kommenttia lisäksi. Ja tässä itse asiassa huomataan se, että 40 pinnan rangeekin vastaan kurkokymppi offari tulee olemaan. Ja tässä on se, että jos me katsotaan, että minkälaisia käsiä siellä rangessa on, niin siellä on muita kurkoja. Mutta sitten itse täällä koppirangessa on aika vähän käsiä, jotka dominoivat. Tuossa on, sanoisin itse asiassa, kurkokymppi offi on ihan tästä suoraan katsottuna, niin aika usein kurkokymppi offi tulee olemaan hyvä kippi. Ja kuten Markus tuolta sanoi, että kurkokymppi suitti olisi hyvä pusku, niin tässä huomaa sen, että kuinka paljon eroa tosiaan voi olla suitilla tai off-suitilla tilanteessa. Ja sieltähän löytyy. Eli tosiaan tässä kohtaa se, että suitilla on paljon enemmän arvoa, ja suittina tämä on taas helppo pukkasu, off-suittina taas ei niin kovin. Off-suittina taas se, että on hyvä kippi. Ja eipä muuta kuin itse asiassa tuossa kohtaa vielä voidaan katsoa, että meneekö kaverin käsirange, meneekö se arvioihin, ei päästy näkeen kättä. Kauris sanoi, että suittarina ei edes mietitä. Kyllä sitä jonkun verran kannattaisi miettiä. Kymppiseiska oppari. No tää on vähän en kyllä tiedä, varmaan foldannut, mutta en tiedä, kun tuolla on 10 pp tuolla. Se, että on 10 pp Jannu ja se että Jannu, joka on pelannut 4 kättä aikaisemmin, niin sanoisin, että silloin itse tulisi otettua vähän tiukemminkin tämä tilanne kuin mitä yleensä. Mutta se, että joku 10-9 oppari tulisi olla sellainen, että pitäisi ihan varmasti lähteä reissaamaan. Ja tuossahan myös huomattiin se, että tuossa kun katsottiin noita eri rangeja, niin kurkokymppi oppari tai kurkojätkä oppari, niin ei ole suurta eroa siihen kohtaan tuossa äskeisessä kädessä. Ja se, että missään nimessä ei ole hirveä tilanne painaa merkkejä sisälle. Miten muuten täällä yleensä, onko näissä tämmöisissä kuuskin, niin limpeillä onko siinä mitään arvoa vai? Se riippuu tilanteesta. Et mä uskon, että täällä on se, että sit kun stäkkikoko menee pienemmäksi, niin sitten löytyy enemmän tilanteita, että löytyy arvoa, mutta yleisesti se on se, että jos me limpataan, niin mä näkisin, että limpeillä on eniten arvoa joko se, että kun on alkupelissä, jos on paljon huonoja pelaajia, niin limpeillä tulee olemaan arvoa siinä kohtaa, että päästään setmainaamaan semmoisia tilanteita, jotka ei välttämättä ole korotettuna kannattavia. Ja just se, että huonoja pelaajia vasta, jotka tulee katkeamaan pöytiin, missä on pieniä kortteja, kun lähdetään pelaamaan limpin jälkeen aggressiivisesti. Tai sitten se, että päästään laajentamaan omaa rangea, millä pystytään pelaamaan just napilta SP:llä. Mutta se, että esimerkiksi tästä kohdasta, niin mielestä etupositioista on aika vaikea pitää mitään järkevää limppirangea näillä stäkkikoilla. Tai aika vaikea nähdä, että siellä olisi oikein mitään semmoista kohtaa, että missä olisi silloin, kun tämmöistä noin 15-20 isoa blindia stäkkisyvyyttä, niin aika vaikeaa löytää hyviä
aika vaikeaa löytää järkeviä limppirangeja ihan etupositioihin. Joo. Ja sieltä tulee Kaleo, nyt tulee aika hyvät kommentit tästä. Ja sieltä Pihu tsekkaa, mitäs me tehdään flopilla? No kun nyt on niin roskainen, niin kyllä mä, no toi tuossa, sitten on vain se 7 kättä, jos mä oikein näen, sen nyt ei ole foldannut CPT, mutta kyllä mä tuohon silti joku 8-9 tonnia löysin ja sitten luovuttaisin. Ehdottomasti, ja sitten se, että silloin me ei katsota niitä, että miten paljon kaveri kippaa flopilla, jos meillä on 7 kättä siinä. No. Et positiosta niin mun mielestä on aika lailla se automaattinen, että käännetään bluffiksi, tai kädellä ei oikeastaan mitään, ei ole käytännön mitään showdown-väliä, ei ole mitään vetoa, niin ehdottomasti käännetään bluffiksi ja lyödään positiosta. Ja tämä on niitä tilanteita ehkä, että sitten kun tämä on bluffi ja tämmöisessä tilanteessa, niin tykkään yleisesti, että se, että kun lyödään tämmöiseen boardiin, että tykkään yleisesti lyödään pienemmin, mutta se, että siinä on kuitenkin myös pointti näissä kohtaa löytää se täys kymppitonni, että siinä on psykologisia puolia sen osalta, että mitä varten tai vihut tulee kippaamaan pienemmin, kun mennään täyteen summaan. Siinä on syynsä, että kaupoissa kaikki on 999, kun se, että kympillä niitä myydään vaan paljon vähemmän, niin sama juttu vähän pokerin osalta. Itse asiassa tuossa oli mökkikauppaa just, ja välittäjä sanoi, että, se 9 on vähän huonompi luku, että kannattaa panna esimerkiksi sitten 3 tai jotain. Nähtävästi sitä siellä kaupassa se toimii sitten noin päin, en tiedä sitten. Onko siinä se sitten, että ne tinkii sinne 9 sen tai jotain? Joo, tämä on taas näitä, että se on jännä juttu, mutta se, että ihmisellä on näitä ajatuksia, että se, että jos on 9 tonnia tai on 10 tonnia, niin se 9 tonnia tuntuu paljon pienemmältä, vaikka sitten loogisesti se ei kuitenkaan ole paljon pienempi, vaan siinä on hyvin pienet välit. Tässä kohtaa sanoin, että saadaan pikkasen enemmän kippeä. Muuten tykkään sizingista kyllä, mutta se, että tässä kohdassa kun mietitään, että jos se on lähelle 10 tonnia tai ei, niin itse yleensä näissä kohdissa tykkäisin laittaa siihen 10 tonnia. No. Mut yleisesti ottaen kuivaan boardiin voidaan lyödä pienesti ja mikään, sanotaan 7 tonnia ja 10 tonnin välillä, niin kaikki on hyviä sizingeja. Tämä on aika lailla keskellä sinne. Ja sieltä tuli potti kotiin kaunihisti. Markusilta. Se olisi hieno sääntöuudistus, kun vihu saisi totta ruveta tinkimään. No se voisi olla mielenkiintoinen. Se olisi kyllä erikoinen. Mä luulen, että siitä tulisi peli, josta ei ikinä tulisi loppuun. No. Kurkovitos suitti. Tässä voidaan nähdä jotain nättiä defendaus-ajatusta. No sieltä tuleekin, että vihu lähtee vaan limppaamaan, tänne aktiivisempi vihu. Mitäs me tässä kohtaa lähdetään tekemään kurkovitossuitilla? No en tiedä kyllä. Avataan tai tsekataan tietysti. Nämä on tosiaan se, että toi tuli sen verran rehellisen oloisesti. Tämä on näitä, että tässä kohtaa voisi lähteä purkamaan. Jos olisi vaikka kurkovitos oppi, no kurkovitos suittikin on vielä semmoinen, että se, että jos ei ole tietoa siitä, että vetääkö kaveri näitä. Tässä kohtaa on se, että no MTT:hän näyttää olevan se, että aika paljon vedetään siellä vakuumissa. 23 kättä ei ole paljon vitusta missään nimessä. Mutta se, että yleisesti ottaen, jos on hyvä, vahva käsi, joka pelaisi hyvin flopilla, niin voitaisiin tässä kohtaa lähteä tsekkaamaan. Yleisesti ottaen joku tämmöinen kurkovitos suitinkin osalta, mä tykkään, että tässä lähdettäisiin reissaamaan. Et yleisesti se, että kun vihut lähtee limppaamaan pienestä blindista, niin siellä on aikamoisia häröpalloja. Ja se, että kurkovitos suitti ei kuitenkaan, se ei ole näitä käsiä, että minkä kanssa useimmiten flopilla oltaisiin hihkumassa.
Joo, Kalle on tuolla, mä just mietin, että jos ton nyt tuosta avaa, niin voiko sen pistää johonkin 12 puoleen vai pitääkö se nyt sitten tosiaan puskea? Mä itse asiassa tässä kohtaa, mä oon eri mieltä Kaleonin kanssa, tää on mun mielestä, tai tää on aika harvinaista, mutta mun mielestä tässä kohtaa joku 12 tonnia on paljon parempi saisin kuin puskeminen. Et jos me tässä kohtaa lähdetään puskemaan, niin silloin se, että kun vihu on tehnyt ansan, niin se ansa toimii aina täydellisesti. Mutta sitten se, että mä en oikeastaan usko, että meillä olisi koskaan kauhean kärsivällisiä ansottajia. Et hyvin harvoin näkee sitä, että sitten kun vedetään ansan kanssa, jos siellä ovat naulat, niin jos me lähdetään korottamaan, niin sieltä naulat useimmiten tulee ylitse. Kaikki tämmöiset. Eli me säästetään siihen tosi paljon. Jos sillä on joku vaikka, jolla se haluaa päästä flopille, niin useimmiten ne sitten maksaa. Ja meillä on positio kuitenkin. Että sitten jos me pusketaan tässä kohtaa, niin silloin me menetetään positioetu. Et mä tykkään enemmän tässä kohtaa. Jos lähdetään reissaamaan, niin reissaan pieni reissu. Sitäkin, että se voi olla, sanotaan 12-15 tonnin välillä. Ja se, että tosiaan se, että millä mä lähtisin enemmän hakemaan niitä, tai enemmän pelkkiä floppeja, olisi semmoista, mitkä olisi solideja käsiä. Jotain 10-9 tyyliä vai? 10-9 esimerkiksi on semmoinen, että mikä pelaa paljon paremmin. Ja se, että Kaleon on sitä mieltä, että käsi on tavallaan turha vahon bluffata. Mun mielestä tämä kurkovitonen, niin se taisi vielä selkeämmin mun mielestä kurkovitos oppina, että silloin se olisi kivempi kääntää bluffiksi. Mutta tässä kohtaa tykkäisin myös tämän kohdalla kääntää bluffiksi, vaikka tämä on vahvempi käsi. Tässä on valittu sitten checki. Ja sitten se, että Markus syy, että jotkut tekee sitä tansottaa SP-stä limppaamalla, ja toi vihu esim. Voisi olla semmoinen. Niin sitten se, että sink kohtaa taas pieni reissu, on paljon parempi kuin pusku. Ja Kaurista nyt kysyy, että pitääkö meidän tässä korottaa, kun tiedetään 1000% varmuuden, että vihu ei ainakaan kippaa. Pistää vaan rahaa potti, jos ei osuta, niin ollaan hukassa. Jos tiedetään 1000% varmuudella, että vihu ei ikinä kippaa, niin silloin meille kurkovitos suitilla jää ainoaksi järkevät vaihtoehdot jää tsekkaan. Silloin me jätetään itsellemme ja jätetään eniten. Mutta se, että mä en pitäisi, että se on 1000% varmuus, vihu ei. Se, että vihu kuitenkin saadaan aika pahan tilanteen, että lähdetään reissaamaan. Reissaamaan tähän kohtaan. Et siellä on vihulla on kuitenkin, vihulla on ikäviä tilanteita monien semmoisten käsien kanssa, mitkä tulee olemaan sen limppausrangeen. Ja sit sieltä tulee se, että me vaan ammutaan vihuille merkkejä suoraan tästä, joulutetaan floppi. Okei. Me ollaan siis osuudessa, että joulutetaan floppi. Vihu lyö. Mitä tehdään? No toi taas paha. Toikin on maksu tai korotus, että tuossa kyseessä sen verran paljon vetoja, että tiedä oikein. Täytyy sanoa, että yleisesti mä tykkäisin maksusta tässä reippaasti useammin. Ja nyt taas se, että MTT-pelaajillekin se, että meillä on 23 kättä. Se, että kun on 23 kättä, missä on vihullaan tämmöiset tatsit, niin se ei vielä kerro paljon mitään. Eli se, että se käsimäärä on yksi tärkeimmistä statseista. Ja sieltä tulee kaurilta vihu stäbi perus bluppi. Tämä on myöskin se syy, että jos me vaan maksetaan tämä, niin me annetaan vihulle mahdollisuus bluffata vielä uudestaan. Ja sitten samoin myöskin se, että jos vihulla on joku väriveto, niin me saadaan sille tehtyä vähän ikävämpää. No tämä on toisaalta taas se, että vihu saa myös hyvän hinnan tässä. Mutta se, että me annetaan vihulle mahdollisuus pelata tämä huonommin. Huonommin silloin, kun vaan maksetaan tämä. Ja mä oon vissiin maksanut sen sitten, joo. Mä oon maksanut. Mun mielestä toi oli paras veto, minkä flopilla voi tehdä. Sitten turnilla tulee, väri tulee perille, vihu jatkaa edelleen minilyöntiin.
No ei tuossa mun mielestä sitten ole vieläkään järkeä muuta tää kuin maksaa. Tämä on siinä mielessä ikävä tilanne, että toi väri tuli perille. Et muuten voitaisiin tehdä muutakin, mutta varsinkin jos siellä on tosi ärsyttävän pieni betsi koko, että se ei paljon pottia kasvata. Mutta olisin kans maksupuolella. Ja sieltä Kalle on sanonut, että paremmalla kikkerillä voisi korottaa hyvin, mutta tällä mieluummin pelkkä maksu. Mutta paremmalla kikkerilläkin flopilla, niin se, että ennemmin pitäisi sen, että vihulla on mahdollisuus fluppata vielä usein. Ja turnilla niin tosiaan tämä, että saadaan vihu jatkamaan. Sitten vihu lyö 10 000 riverillä, eli nostaa jo sizingia 1/3 pottiin. No ne. Mitä me riverillä tehdään? No, tämä onkin taas paha. Jos nämä olisi helppoja käsiä, niin eihän me näitä sitten käytäisi läpi. No eiköhän me olla maksettu toi. Mä oon sitä mieltä, että maksu tulee olemaan hyvä. Ja oikeastaan se, että vaikka olisi ollut, no jos tuolla olisi ollut pataa, niin tässä kohtaa voitaisiin vaan miettiä kärkiparin kippaamista. Mutta tässä kohtaa on vaikea mun mielestä vetää tuntematonta vastaan. Tuntematon lyö 3 barrelia, niin siellä on yleisesti siellä on jotain. Ja ongelmahan on tässä kohtaa se, että me voitetaan aika suuri osa siitä jotain rangesta. Mutta lähinnä kaikki kurko jotain tulee olemaan meidän edellä. Ja se, että Kale on sanonut, että 1/5 pitää olla edellä, eli nämä potodsit on niin hyvät, että kyllä tässä kolmas katu tulee maksettua vielä, että siellä on niin paljon JX-käsiä, mitä vihulla pitää sinne rangessaan. Ja no tämä taas menee tähän, että mä oon kritisoinut ihmisiä siitä, että katsotaan liikaa pieniä otejoukkoja. Mutta pienten otejoukkojen osalta niin sekin, että jos vihu limppaa, niin siellä on aika polarisoitunut, että siellä on joko ansaa, tai sitten tässä kohtaa, kun vihu pelaa SBltä, että siellä on joko ansaa, tai sitten siellä on todella harvoin kurkon tyyppiset kättä. Mä uskon, että KX-tyyppiset kädet, aggressiiviset vihut, reissaa todella paljon useammin. Onkaan muuten foldannut, tai jotenkin muistelisin, että jonkun tommosen mä samanlaisen käden on foldannutkin, kun on ollut huono kikkeri. Et ole kipannut. En, ja no hyvä. Hyvin vedetty tämän osalta. Et todella hyvin vedetty kokonaisuudessaan. Sieltä tulee tosi hyviä pointteja Markukselta ja Markukselta, Kaleonilta ja Kaurilta, Kumpaltakin. Ja täällä just huomataan, että tämä 89, niin tämäkin on semmoinen asia, että tuon pelin aikana, että tämä jos olisi live-videolla, niin sanoisin, että tässä kohtaa pitäisi vihusta tehdä nouttia, kun ollaan 2. viimeisessä pöydässä, nämä on kuitenkin ne, mistä rahaa tehdään. Että se limppaa SPn 89 oppilla. Eli se, että tämä vaikka statsit näyttäisi tältä, niin se on kyvykäs limppaamaan keskivahvoja käsiä SPltä. Koska sitten se vaikuttaa siihen, että kuinka paljon me halutaan itse myöskin nyykyttää ja korottaa sen limppäjä SPllä. Että tämmöistä vihu, joka on osoittanut sen, vaikka se muuten näyttää siltä, että se VPIP ja PFR on hyvin lähes sama, eli se on pelannut suurimmaisen käsistä aggressiivisesti, niin tämmöistä kaveria vastaa, joka on osoittanut sen, että siellä on keskivahvoja tai heikkoja käsiä, mitä limppaa, niin tämmöistä vastaan me halutaan sitten lähteä korottamaan enemmän. Ja olisiko tuo 89 pitänyt avata tuon kaverin tuossa varmaan? Standardi olisi ollut se, että avata, mutta en näkisi myöskään. Se riippuu vähän se, että minkälainen kaveri on. Riippuu siitä, että minkälainen kaveri on isolla blindilla. Et jos on kaveri, joka olettaa, että jos sä minität tosta, että toi kaveri puolustaisi aina, niin se ei välttämättä ole huono idea silloin lähteä limppaamaan käsiin, mitkä voi osua. Ja sieltä sitten se, että Kaleon sanoi, että käsihän on ihan ok limppaukseen. Eli jos me tämän vihun silmistä katsottaisiin tätä, niin se pre-floppipäätöshän oli vihulta oikeastaan se kaikkein paras. Eli sitten se, että ton kasiparin kanssa, niin eihän tässä oikeastaan mitään järkeä sitten lähteä stäbäämään. Kaverilla on showdown-value,
se tuskin saa mitään parempia käsiä kippaamaan, että se tuskin saa mitään hyviä, tai jotain hyviä kaseja se saa varmaan kippaa, mutta sekin, että sulla on joku rouvakasi täällä. Mutta sekin, että niitä kaseja, mitä on, niin niitäkin on tosi vähän, mitkä on parempia. Et mä oon Kaleonin kanssa samaa mieltä, että käsi on ok limppaamisen. Postlopissa se, että kaveri keskiparilla lyö 3 katua. Niin tässä mä en kauheasti näe järkeä. No. Järkeä, kun se käytännössä kaveri vaan sit valuttaa itseä. Ehkä tässä nyt on myöskin se, että kaveri löi niin pieniä, että nyt sentään sen on blokkerina toiminut, että se ei mene sen ton enempää tossa. Et siinä mielessä voi olla logiikkaakin, mutta... No niin, täällä on sitten taas toiseen suuntaan, että nämä on 10-5-offari. Ja sitten tässä vasemmalla puolella on pelaaja, joka tähän mennessä on pelannut 4 kättä 20. Korotellaanko me? Kyllä mä sanoin, että tässä kohtaa tämän käden osalta todennäköinen optimi on se, että me lähdetään minittää ja katsoa, miten tämä kaveri reagoi. Et jossain kohtaa se kannattaa ottaa selville, että miten se kaveri vierestä reagoi. Sama juttu vähän kuin spinnareissa. Sielläkin löytyy paljon niitä, jotka kippaa ihan liikaa, niin se, mitä aikaisemmin me saadaan selville, niin sitä parempi. Mites onko tuossa sizingilla sitten väliä? Sanoisin, että minit. Meillä on 20 isoa blindia ja mineillä tullaan saamaan hyvin lähelle sama määrä kippejä kuin isommalla avauksellakin, vaikka siinä ei pitäisi olla mitään järkeä. Eli siis teoriassahan tilanne on se, että jos me avataan 3x tässä, niin vihun pitäisi kipata paljon enemmän, kun me avataan 2x. Mutta se, mitä mä oon itse datasta kattonut, niin ainakaan Starsin MTT-sittareissa ei löydy, käytännössä ei löydy paljonkaan eroa siinä. Siinä sen betsikoon osalta. Ei ainakaan sen vertaa, että sillä olisi merkitys niin paljon, että kannattaisi siirtyä käyttämään isompaa betsikokoa näin pienillä efektiivisillä stäkeillä. Ja 10-5 kanssa standardihan on se, että varsinkin jos meillä on joku pelaaja, mikä pelaa enemmän käsiä, niin standardi olisi kipata. Mutta se, että niin kauan jos me nähdään, että kaveri vaikuttaa tiukalta, meillä ei ole tietoa, miten se reagoi, niin mä sanoin, että silloin voidaan lähteä avaamaan todella laajasti ja voidaan lähteä ottaa käytännön any toolta, millä lähtee katsoa, että miten se pihu pelaa vasta. Kymppilosoppi on kyllä heikoimpia käsiä, että jotka on sitten niin kuin... Että vaikka joku voisi sanoa, että 10-5-oppi, niin se on vetokäsien eliittiä, koska sillä voi vetää jokaista mahdollista suoraa. Että jokainen mahdollinen suora vaatii 10 tai 5. Ja sitten vielä lisäksi siinä on 2 eri värinvetoa, että ei tarvi komittoitua yhteen värinvetoon, niin se, että eihän se nyt mikään huippukäsi ole. Siitä huolimatta. Varmaan tuossa on miettinyt, kun se on iso stäkki, niin ei viite sen takia lähteä, mutta... Mutta siis pointtina on se, että mun mielestä iso stäkki ei pidä siinä mielessä pelätä. Elikkä se, että on ok, että on kunnioitusta isointa stäkkiä kohtaan, mutta se, että jos on iso stäkki, joka ei käytä iso stäkkiä hyväkseen, jolta voi varastaa, että se ei puolustaa sitä, niin siinä kohtaa taas menetään paljon valuja, jos annetaan, tai ollaan peloissaan sitä varten, että vihulla on iso stäkki. Eli se, että no siinäkin on se, että MTT-pelejä ne saa ison stäkin, jotka pelaa tosi railakasta pokeria. Mutta myöskin se, että välillä joku tosi nitikästi pelaaja tulee saamaan ison stäkin ihan vaan sille, että sillä on osunut kortit tosi hyvin, joka pelaa tosi tiukkaa. Niin se, että niiltä taas voi myöhemmissä vaiheessa, jos vaan uskaltaa varastaa, niin jos noin chip leadit, ne ei käytä sitä chip leadia hyväkseen, niin... Niin ei muuta kuin varkaisiin.
Sieltä tuli toinen vihu vastaan. Ja sekin, että me nähdään silloin, että aina kun käsi tulee, niin mitä enemmän... Jaha, sit mä menin ihan viimeiseen käteen asti. Katsotaan nyt, että mikäs käsi meillä on. Eikö se 83 olisi seuraava? Toimi foldattiin, kun se joo, tuli UTG. Tää pitää olla myös helppo kippi. Sano, että tämänkin pitää olla helppo kippi. Toi on pelattu ihan täydellisesti, ei mitään sanottavaa siitä. Okei. Mitäs me tässä kohtaa tehdään? Tää on helppo pusku. Tätä ei tarvii sen enempää katsoa. Tässä onko vihulla 5 isoa blindia, niin me tullaan saamaan... Vihu tulee saamaan merkit keskellä todella paljon heikommilla. Jaha, sieltä on sanottu, että viitta vaille MTT-pelaajien tauko. Me voitais kyllä varmaan tähän kohtaan vetää 5 minuutin breikki. Miltä kuulostaisi? Joo, kyllä mulle sopii. Eli pistää 5 minuutin breikki ja palataan sen jälkeen asialle.